Unohda se Brianin leffa-auto. Se oli pelkkä kulissi. Statisti. Aito hirviö, legenda on tässä. Puhun vuoden 1995 Mitsubishi Eclipse GSX:stä. Se JDM-kuningas, jota Brianin olisi pitänyt ajaa. 90-luvun ikoni, joka haastoi Supran ja Skylinein. Leffaversio, etuveto. Tämä GSX, tehtaan neliveto turbo, 4G63-kone, joka sylkee tehoa ja liimaa sut penkkiin. Ääni on kuin asfalttia ahniva dinosaurus. Ihan peto. Aito ysäri Luke, spoileri huutaa vauhtia, täyttä läsnäoloa. Mutta hei, älä erehdy. Tällä pedolla on bensajano, joka itkettäisi Optimus Primeakin. Ja jos huolto unohtuu, kaiva kuvetta. Diivan luonne, mutta jokainen sentti on karjunnan arvoinen. Kumpi oli sulle ysärin JDM-skenen todellinen kuningas? Brianin etuveto Eclipse vai tämä nelivetoinen Turbo GSX? Kommentoi alle. Eclipse GSX. Ei vain auto, vaan elämäntapa. Legenda, jonka leffat piilottivat. RV Motors.